Nyt on kuulkaas tänne Keuruulle saatu ihan ohkainen lumipeite ja no ennusteen mukaan pitäisi kohta puolin tulla lisääkin vielä lunta, mutta voi olla, että talvea saadaan tässä venaalla, mutta tässä on tosiaankin tää 600 RR Polaris ja tällä kertaa se olisi tarkoitus tankata ja laittaa 2-tahtiöljyä säiliö täyteen, eli vähän niinku kautta ajatellen, mä en tiedä, että laitaanko mistä nyt käyntiin, mun pitää mennä kohta lähteä tästä vähän toisaalle, mutta laitetaan nyt polttoaineet tankki täyteen ja sitten sitä 2-tahtiöljyä, niin sitten kun sitä lunta oikeasti tulee tänne, niin pääsee ajamaan, että järvi on totta kai vielä sulaa ja täällä ei ole niinku, onko täällä senttiäkään lunta, mutta kyllä sitä nyt pitäisi kohta puoli olla tulossa, mä oon luottavaisin mieleen, että kohta se talvi tulee ja päästään ottaa ensi ajot, mutta tankataan se vehjä nyt valmiiksi. Eli sitten vaan aletaan lyömään bensaa tänne, eli täältä löytyy takaa se varatankkikin, mutta sinne ei taida nyt riittää ihan, eli mulla on tässä vaan 15 litraa nyt aluksi. Tässä kanisterissa 10 litraa ja toisessa kanisterissa on sitten lisää, niin laitetaan sen nyt aluksi vähän, kun se tankki alkaa olemaan niin tyhjä. Eli sain sellaisen vinkin, että 95 ei kannata tankata, niin mennään nyt tällä 98, laitetaan sitä nyt aluksi tää 10 litraa sinne ja katsotaan mitä käy. Ja sellaisen vinkin sain myös motoäljiltä, keltä tän kelkan ostin, että kannattaisi aina vähän laittaa sitä 2-tahtiöljyä tuonne bensankin sekaan, niin totellaan sitäkin ohjetta ja laitetaan sinne ihan pieni tilkka, että toki nyt kun tankit ei ole täynnä, niin sitä ei kannata ihan kauheasti pistää, mutta kyllä tämmöisessä tehokkaassa 2-tahtisessa niin kannattaa olla tarkka sen voitelun kanssa, eli tuore voitelu tästä siis löytyy, mutta tämmöistä pienestä varavoitelusta ei ole ikinä mitään haittaa. Et kyllä tähänkin touhuun saa varmasti rahaa uppoamaan, kun tätä vehjettä tankkaa, mutta toisaalta kilometrit on mulla niin maltilliset, että ei pitäisi siinä mielessä olla mitään hätää, vaikka tää kelkka kuluttaakin aika paljon, että kuulemma semmonen 25-35 litraa sataselle, eli on se aika paljon 98, mutta sit kun miettii kuinka hauskaa touhua se on, ja jos kaudessa talvella ajaa vaikka 500 kilometriä, niin ei se mikään maailman loppu ole, mutta siis soppaa nää vie kyllä vaikka ja kuinka paljon. No niin, nyt on kuulkaas ensimmäinen kanisteri 10 litraa tyhjä, nyt otetaan vielä se pikkukanisteri ja laitetaan 5 litraa sinne perään. Ja nyt laitetaan sitten vielä tää pikkukanisterin sisältö tänne, eli tässä on, olisiko tässä about 5 litraa tässä kanisterissa, jossa se tuossa varmaan lukee. Eli noin ikään, siinä on tankattu 15 litraa 98 bensaa, kyllä sillä sitten pääsee alkuun, mutta ei tankki ole läheskään täynnä vielä, no ei mitään ihmeellistä. Eli tuli haettua tuosta sisältä nämä öljypurkit, eli Tepoili lähetti mulle testiin tommoista Snow öljyä, se on täys synteettistä moottorikelkkaöljyä, niin pitäisi toimia tässäkin vehkeessä. Siinä mainittiin just, että myös suuri teho siihen kelkkoihin, ja tässä pitäisi ainakin mun mielestä olla aika paljon tehoa. Täältä löytyy tosiaankin tää tuorevoiteluseiliö, otetaan sitä vaan toi korkki auki ja laitetaan se jonnekin turvalliseen paikkaan sivuun. Okei, tossa moottorin päällä ei ehkä ole kauhean turvallinen paikka. Kuitenkin sitten avataan täältä vaan pulkki. Mä en tiedä montako litraa tätä menee, niin mä otin 2 purnukkaa valmiiksi. Mulla on myös semmonen 4 litran purkki, ja oho, täällä onkin tämmönen systeemi vielä. Täällä on joku tällainen systeemi. Katsotaan, miten mä saan tän tästä pois. Noin ikään. Se lähtee siitä. Näitä ei kannattaisi yleensä sit sekoitella keskenään, eli mä en tiedä yhtään, mitä toi vanha öljy tuolla on. Saman väristä se on ainakin, että en tiedä, onko Tepoilia vai mitä siellä on, mutta et nyt kun laittaa tätä, niin kannattaisi pysyä tässä samassa merkissä. Eli tää litran purkki, niin tää ei ihan riitä tähän, eli täytyy avata toi toinen, niin saa sen merkkiin asti. Ja no sehän ei haittaa, sitä voi sitten kans tilkan kaataa tuonne moottoriin, hei mitä moottori, bensatankkiin. Eli täältä vaan sitten toinenkin purnukka auki, ja nyt taitaakin kaava olla jo selvä, eli täytyy täältäkin napata vaan tää suoja irti. Tää on itse asiassa aika fiksu, koska yleensä nämä on vähän sellaisia, että niitä ei meinaa saada auki, mutta tää lähtee nyt suhteellisen kivuttomasti tosta noin. Ja sitten vaan kaadetaan täältä vielä lisää. Mä en tiedä montako desiä tätä enää menee, katsotaan, että se ei menisi ton ylämerkin ylitte. Se on joku tussilla näin, mä korostanut ton viivan, niin se on sillä varmaan selvä, eli enempää sinne ei mene. Sinne meni semmonen 1,4 litraa nyt tavaraa, eli ihan hyvä määrä. Laitetaan sinne vaan tää korkki nyt paikalleen ennen kuin unohdetaan. Otetaan tää korkki auki ja kaadetaan sinne vähän ihan tilkka öljyä sekaan. Ei ihan kauheasti, että ei tule mitään kauheita miittiseoksia, mutta laitetaan sinnekin nyt vähän bensan sekaan, niin ei sitä ainakaan kuulkaas haittaa oo. Mä luulen, että mä käyn tankkaamassa noin kanisterit vielä uudestaan täyteen ja laitan sen sitten vielä 15 litraa lisää, niin siellä on sitten se 30 litran tankki about-tierallaan täynnä. Ja näin. Nyt on kuulkaas ensimmäistä kertaa tankattu kelkkaa ja laitettu myös
kaksi tahti öljyä sinne, eli nyt vaan sitten kautta odottelemaan. Mutta tämä video oli kuulkaas tässä. Kiitos Tepoilille tämän öljyn toimittamisesta. Mä lähden innolla testailemaan tätä. Ja jotkut on ehdotellut, että pitäisikö mun tehdä video Polariksen omasta öljystä verrattuna tähän Tepoiliöljyyn. Niin mä periaatteessa halusin tehdä siitä testin, niin mun täytyy vähän miettiä, että miten mä saisin sen videolle konkreettisesti näytettyä, että miten se toimii. Mutta mä lähden nyt testailemaan tätä. Täällä mä annostan tätä low smoke, niin kyllä se varmaan videolta sitten näkyy, että mitä käy, mutta toistaiseksi vaikuttaisi ihan hyvältä tavalla, täysynteettistä totta kai, ja kelkassa nyt on 98 tankki puolillaan ainakin, ja nyt odotellaan vaan sitten kelejä, eli palataan taas jokin päivä kelkan kimppuun. Näin kuvi, näin tunnelmiin.